Moi ja tervetuloa kehitysbiologian pariin. Nyt me ollaan ymmärretty, että me saatiin gastrulaatiossa sinne mesodermi kehittymään sinne keskelle ja siitä mesodermistä tuli muun muassa semmoinen selkäjänne. Niin välittömästi tämän jälkeen se pinta, mikä jää jäljelle, mikä ei mene siitä alkeisuorteesta sisään, niin siitä ruvetaan tekemään osasta siitä hermostoa. Meillä on siis ektodermipinta, ja tämä lähtee kaareutumaan. Se lähtee kaareutumaan alkuun sieltä etuosasta, ja sitten sieltä takaosa tulee vähän myöhässä, ja se lopulta kaareutuu niin, että nämä reunat ottaa yhteen. Ja silloin me saadaan semmoinen hermostoputki, ja tästä me ruvetaan rakentamaan kokonaan keskushermosta. Se näyttää joltainkin tältä. Siinä on etuosassa, se on jo putki. Se on johtuu siitä, että se on lähtenyt kehittymään sen takia, että siellä on tämä selkäjänne. Ja sitten täällä takaosassa se on enemmän tämmöinen kouru, eli se on lähtenyt vasta nousemaan. Ja sitten ihan takana ei ole ollenkaan, koska siellä oikeastaan tapahtuu pelkästään se alkeisuure, eli siellä vielä on gastrulaatio menossa siellä ihan takana. Ja etupää alkaa olla jo keskushermosto kehittynyt. Okei. Sen keskushermoston alapuolella on selkäjänne, mutta se ei ollut se ainoa mesodermi, mitä me tehtiin. Me ruvettiin tekemään tänne viereen, tasaisin välein, ruvetaan tulemaan mesodermipalloja, eli sinne tulee tämmöisiä somiitteja. Ja niistä ruvetaan tekemään sitten luita ja lihaksia ja niin edelleen. Ja sitten mesodermia virtaa myös sinne kauemmas. Meillä tulee tässä semmoinen ruumiin ontelo ja sen ylä- ja alapuolelle menee mesodermia. Ja riippuen siitä, että onko se siellä selän puolella vai vatsan puolella, niin me saadaan siitä pikkasen erilaisia kudoksia. Okei, ja sitten siellä on tietenkin alimpana, meillä on endodermi ja sinne me ruvetaan rakentaa etusuolta ja takasuolta. Eli meillä on täällä ontelo, joka lähtee venymään tuonne eteenpäin ja tuonne taaksepäin. Ja me saadaan siitä tehtyä ruoansulatuselimistöä, saadaan tehtyä sen poukamasta, saadaan tehtyä keuhkot ja hengityselimet ja niin edelleen. Okei. Tämä ei vielä lopu tähän. Siinä on semmoinen hauska puoli, että tämä mesodermi tosiaan indusoi paitsi sen, että se saadaan tämä hermosto kehittymään, niin myöskin sen, että tämän selkä ytimen tai tämän meidän keskushermoston alaosa on erilainen kuin täällä päällä. Eli silloin me saadaan toiselle puolelle liikehermot, toiselle puolelle aistihermot ja niin edelleen. No okei, kun te on tehty tämmöinen putki, niin se lopulta irtoaa pinnasta ja sinne jää pieni määrä soluja väliin. Ja sitten me saadaan tänne jää myös ektodermiä, josta tulee siis iho, sitä varten se on tämmöinen sileä. Ja tässä välissä on muutama solu. Ne jää helposti huomaamatta ja sen takia aikoinaan on lueteltu, että meillä on kolme tämmöistä alkeiskerrosta, jotka on olennaisia. Tämä ektodermikudos, mikä sinne väliin jää, on tämmöistä hermostopienaa. Ja nämä lähtee täältä vaeltamaan pois. Ne menee hyvin moneen juttuun. Ne tekee muun muassa meidän ihon pigmenttiä, meidän kasvojen rakenteita, mutta myöskin erilaisia hermojen apusoluja ja jopa hermosoluja. Eli tällaisella mallilla me tehdään meidän koko elimistö.